Racing amatööriohjastajan SM Liiga, Troikka lähtö, ohjastaja vaihdos 6 Perfect Storm, Jaristo Rautanen, 10 Mountain Titanium, ja nyt pois ryhmäajalämmi verisille 2120 metriä, enintään 18 000 euroa, tienan 4. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään paljon laukkojen kiihdytykseen. Laukat ottivat 5 Edward Snipe, 7 Piece of Puddle sekä 11 Sahara Playhard. Sisältä 1 Laurenne pitää johtopaikan. 2 Feeling Gloriesen tuntumassa, kolmantena kaarteessa 3 Jojo Keeper, sitten sisällä 9 Lee Marks Hector, toisella 6 Perfect Storm, kolmatta alussa kiertää 8 Breakwater ja toisella seuraavana 4 Austin, siitä hieman väliä 12 Charisma River, sitten pitkä väli laukanneisiin, takasuoralla ollaan ensimmäisen kerran. Kaisa Heikkilän ohjastama numero 1 Laurenne komennossa, avaus 500 lukemiin 16.2. 3 Jojo Keeper vaihtaa toiselle, kolmatta ajelee edelleen eteenpäin, 8 Breakwater, johtavan takanaan puolestaan 2 Feeling Glory ja Breakwater etenee toiselle radalle ensimmäiseksi. Näin 3 Jojo Keeper, toinen ulkona, kolmas sisällä on 9 Lee Marks Hector, kolmas ulkona 6 Perfect Storm, neljäs ulkona 4 Austin, neljänneksi sisälle 11 Sahara Playhard, sitten toisella 12 Charisma River ja sen takaa tekee aikaisen ratkaisun 5 Edward Snipes ja kolmatta eteenpäin, muut tavoittaa myös 7 Piece of Battle. 1 Laurenne Kaisa Heikkilä kärjessä, sen nimiin tulee täyteen 1000 metrin väliaika, se on 19.3, takana 2 Feeling Glory, Mia Salminen. Kolmannella vauhdissa 5 Edward Snipes ja Jussi Tomperi etenee keulehoisen ulkopuolelle ja pyytää vauhtia ja pyytää keulapaikkaa ja sinne pääseekin, kun mennään etukaarteeseen. Toista rataa ensimmäisenä on 8 Breakwater ja Matti Lammela. Sen takaa nousee kolmannelle 3 Jojo Keeper ja Henrian Bolström, sisällä 4.9 Lee Marks Hector, Jaakko Salminen, takana 11 Sahara Playhard, Jerry Rauos ja 7 Piece of Paddle, Kimmo Kemppi. Kolmannella myös kirissä 6 Perfect Storm, Risto Rautanen, sitten toisella 4 Austin, Ilkka Salonen, hänillä 12 Charisma River ja Tommy Vilenius, kolmas väliaika 14.4, Edward Snipes kärkipaikalla kohti päätöspuolikasta. 1 Laurenne lähinnä, sitten toisella 2 Feeling Glory, kolmatta etenee 3 Jojo Keeper, siellä on kirissä kolmannella myös 6 Perfect Storm, toisella välissä 9 Lee Marks Hector vailla kiriväyliä, kun loppukarteesta maaliin matkaa reilut 300 metriä. Johtopaikalla tekee hirmuista esitystä laukan jälkeen 5 Edward Snipes, 1 Laurenne lähinnä, sitten tulee 2 Feeling Glory, ulkoa kirissä myös 3 Jojo Keeper, mutta ei enää kärkeä tavoita, ollaan reilut 100 metriä matkaa maaliin, 5 Edward Snipes on aivan murskaava. 1 Laurenne on kakkosena, 2 Feeling Glory, 3 Jojo Keeper taistelevat kolmosesta, voittoon Jussi Tomperi ja 5 Edward Snipes. Yksi viimeiset 500 metriä ja näin on kisat kisattu tämän keskiviikon osalta Vermo-areenalla. Ensi viikolla sitten täysi tohina päällä keskiviikkona kuuma keskiviikko ja Finlandia etkot 3.5. ja sitten lauantai ja sunnuntai Finlandia ja viikon loppu. Tervetuloa 3 kertaa ensi viikolla Vermo-areenalle. Voittajaksi vahvistetaan 5 Edward Snipes Jussi Tomperi tuloksella 16.3.
Edward Snipes antoi laukassaan tasoitusta, ties kuinka paljon tänään, mutta silti ylivoimainen voittaja lähdössä 11 Racing Amatööriohjastajan SM-liigassa. Johanna Kurppa ja Jussi Tomperi omistavat Turun suunnalta. Samaa kaksikkoa myös kasvattanut. Johanna Kurppa hoitaa Jussi Tomperi valmentaja ja ohjastaja 16-3 ajalla. Kauden toinen voitto Edward Snipesille. Onnittelut. Tehdään vielä tässä ohjastajan vaihdos turvallisesti. Päästään Jussin kanssa juttelemaan vielä. Voi itse asiassa pysyä vaikka tässä ja tuolta päin kuvataan. Edward Snipes antoi tasoitusta vielä tuossa lähössä laukalla. Mitä tapahtui? No joo, hevonen on sen verran lapsellinen vielä, ettei mennyt puomiin kiinni, kun pelkäs siinä lähettäjiä, kun istui tuossa vitospaikan kohdalla. Ja sitten koitin vähän sitä siinä patistella siihen, niin vastasi sitten laukalla, että vähän oman mukaan tietysti siinä mielessä. No hevonen teki kerta kaikkiaan upean esityksen tässä Racing Amatööriohjastajien SM-liigassa. Kuvaile suoritusta, et jäänyt sinne pari jonoon paljon mietiskelemään. No ei, vauhti tuntui siinä kohtaa, että kun siihen kierti kuoleman paikalla, joko sinun kutonen tai kuka sinne ajokaan, niin tuntui, että vauhti rupeaa vähän hiljenemään ja ajattelin, että päästään ainakin siihen kuoleman paikalle. Ja sitten ehkä vähän yllättäen päästiin keulaan asti siinä ja sitten annoin mennä vaan hevosen sitä omaa vauhtia. Että kyllähän täällä niin kuin luokkaa on, että toivottavasti se nyt rupeaa sitä parasta osaamistaan tässä näyttää. Onko tehty nyt jotain toisin vai mitä ihmettä? Ihan käsittämätön esitys, mä oon aivan mykistynyt. No ei ole oikeastaan mitään hirveästi tehty, että ennen Forza Starttia jo vähän hoidettiin hevosta, että se oli siihen jo mun mielestä parempi, että nyt laitettiin alumiinit vielä eteen, että ehkä se pikkasen kurviravia sujuvoitti. Toki tuossa vähän vikassa kurvissa joutui sitten hevosta vähän passailemaan, että voi olla tietty, että vähän rupesi happoakin jo tulemaan siinä. No Jussi, kerro vähän itsestäsi. Tämä hevonen on sulla valmennuksessa, mutta no, antaa miehen itse kertoa. No joo, amatööriharrastaja Turusta, että meillä on talli siinä raviraan vieressä ja nämä on omia kasvattajia nämä Snipes-hevoset vaimon kanssa. Tällä hetkellä semmoinen 50 hevosta ja tämä on nyt ainoa startti ja voin toivota, että 2-vuotias sitten pikkuhiljaa tulisi sieltä kanssa starttiin. Tälleen tätä on kiva harrastaa, kun vähän pärjää välillä, mutta on tämä muuten aika raskas laji. Miten paljon tämä ohjastaminen sinua nimenomaan kiinnostaa? No kyllähän kilpailu urheilumiestä kiinnostaa, että onhan se tässä niin kuin se ykkösjuttu vielä ainakin, että katsotaan sitten, kun ikää tulee vähän lisää, että onko sitten mukavampi antaa jollekin muulle ajettavaksi, mutta toistaiseksi ainakin näin. Hei, tänään on aiheena ollut, että pitää lähettää kehuja tai terveisiä jollekin raviurheilijalle, kenelle haluat lähettää? Raviurheilijalle? No kyllä Kennetille täytyy lähettää terveisiä, vaikka tuossa nyt vähän kerittiin Kennetin kanssa jo juhliakin tai jutellakin tuonne, että oli hieno esitys Speedy Norwegianilta. Onnea Jussi Tomperi ja Edward Snipes. Kiitos. Tulla järjestys 5, Edward Snipes, 1, Laurenne, 2, Feeling Glory, 5, 1, 2. Edward Snipes häikäisee Racing Amatööriohjastajien SM-liigassa Anilla viimeinen voittaja. Toto-tulokset 5 Edward Snipes voitti kertoimella 1.99, sijakertoimet 1.79, 3.03 ja 4.77, 2.13.20 ja troikkasta 36.84. Aika laittaa iltapakettiin myös täältä yläkerran puolelta. Kiitos paljon seurasta tänään. Arvoisa yleisö ja kotikatsomot sieltä etäyhteyksien äärestä. Ensi viikolla siis Vermossa tapahtuu oikein urakalla keskiviikkona, kuuma keskiviikko ja Finlandia etkoilua perjantain tai sitten lauantaina ja sunnuntaina tietysti se itse huippuviikon loppu kevään ykköstapahtuma Finlandia ajo. Parasta kansainvälistä raviurheilua. Tervetuloa lauantaina ja sunnuntaina paikan päälle. Liput osoitteesta vermo.fi. Nyt ei muuta kuin hyvää keskiviikkoa jatkoa, turvallista kotimatkaa kaikille ja hyvää yötä.